Sisään. Murray! Huh? Sly! Missä sä oot? Täällä, takaseinässä. Sly! Onpa kiva nähdä! Mut on pakotettu syömään mausteista ruokaa. Ja mulla on aika outo olo. Sun pitää vapauttaa mut. Ei hätää. Bentley keksi jonkun heikkouden eristyssellistä. Jos sä saat aikaan tarpeeksi ison tappelun, vartijat heittää sut sinne. Usko, mä puhun kokemuksesta. No, jos niin sanot, kai Merin kaltainen lihaskippu kaataisi 50 tyyppiä, jos tarve vaatii. Loistavaa. Piekse 50 tyyppiä, niin Bentley ja mä pidetään huoli lopusta. Thank you.
hyvää voittoa! 47 ja paranee! 49, hyvältä tuntuu! 50, maistakaa tätä verennimiät! Oliko se tarpeeksi epäsosiaalista? Ai mitä? Aiotte heittää mut eristykseen? Siitä vaan!